Hei, mä kerron sulle seuraavaksi sun tulevat kesälomasuunnitelmat. Everyday Pohada, Jujutsu ja Lukkopainin kesäleiri Hangossa 29.6.–2.7. eli 4 päivää pelkkää jujutsua ja lukkopainia. Meillä on varattuna Hango urheilutalo ja siellä 554 tatamia, joka on ympäri vuorokauden käytössä. Eli sinne mahtuu vaikka kuinka ja paljon väkeä, eikä ei tarvitse väistellä toisia pareja, mahtuu painimaan ja sparraamaan. Ja mikä mukavinta, niin sinne Hango urheilutalolle, jos haluaa vähän tulla budjettivaihtoehdolla kesäleirille, niin siellä pystyy myös yöpymään. Eli ei tarvitse varailla eikä ostella erillisiä majoituksia, vaan me voidaan yöpyä siellä urheilutalolla ja me saadaan se urheilutalon iso tila jaettua muutamaa osaa, niin varmasti kaikille pystytään takaamaan semmoinen hyvä rauha nukkumiselle. Ja mitä on tiedossa 4 päivän aikana, niin jokaisena päivänä 3 ohjattua reeniä päivässä. Päävalmentajina leirillä toimii allekirjoittaneen lisäksi Roni Silvennoinen. Ja näiden ohjattujen reenien lisäksi niin matto on käytössä koko ajan ja sitten ohjattu iltareenin jälkeen on vielä open mat hengellä sparrit, eli jokainen saa kyllä reenata niin paljon kuin ikinä haluaa ja saada hyviä uusia tekniikoita kotiin viemiseksi ja todella hyviä laadukkaita eri puolilta tulleiden kamppailijoiden kanssa. Leiriaikana niin noita ohjattuja tekniikkaharjoituksia tulee 16 tuntia ja saatte itse päättää, kun tuutte, niin haluatteko, miten paljon haluatte reenata, eli jos haluaa, niin voi vetää vaikka kaikki reenit läpi tai sitten jos haluaa, niin reenailee 2 tuntia päivässä ja muun ajan sitten nauttii Suomen kesästä ja Hangon hiekkarannoista. Kuten sanoin, niin itse on toinen päävalmentajista, eli sanoisin ennen kaikkea, että jos olette tykännyt mun opeista ja mun seminaarikiertueen seminaareista, mitä mä oon pitänyt ympäri Suomea, niin nyt ehdottomasti tuutte kyllä rakastumaan tähän kesäleiriin. Eli vedän joka päivä tekniikkaharjoitukset ja on sitten muutenkin siellä koko päivän auttamassa, että jos on kysymyksiä tai haluaa drillailla tai haluaa sparrailla, niin on käytettävissä. Eli oikeastaan kutsuisin kaikki, jotka on ollut nyt viimeisen vuoden aikana mun seminaarikiertueella, niin tehdään tämmöinen seminaarikiertueen hieno päätepysäkki sitten tänne Hangon kesäleirille, josta sitten saa kaikki viimeisimmätkin opit ja kehityksen kotiin viemiseksi. Ja tosiaan mun kanssa toinen päävalmentaja, joka vastaa sitten leirin pukuosuudesta, eli mä oon Lukkopaini päävalmentaja, Nogi-päävalmentaja ja sitten toisena päävalmentajana Roni Silvennoinen, joka vastaa pukuosuudesta. Ja Ronihan on, monet varmasti jo tietää, niin ihan ilmiömäinen komeetan lailla noussut suomalaisen jujutsu- ja lukkopainin kärkeen. Eli Ronihan on korkeammalla kilpailutasolla tässä viime vuoden aikana niin voittanut puvulla brassijujutsu Suomen mestaruuden, sitten Nouki Suomen mestaruuden ja sitten tietysti ehkä sen kaikista kovimman, eli ADCC Suomen mestaruuden ja kaikki tosiaan ruskean mustavöisissä ja pro-sarjoissa. Eli ihan todella kovan luokan kaveri kyseessä ja meillä molemmilla Ronin kanssa on vielä vahva koulutus, eli ollaan molemmat Jyväskylän yliopistosta. Kohta, no mä oon jo maisteri ja Roni ihan just on maisteri, mä liikuntabiologialta valmius- ja testausopista ja Roni liikuntapedagogiikalta, eli sen lisäksi, että osataan myös laji, niin osataan myös vetää reenejä todella hyvin ja tuoda siihen vähän ehkä semmoisia näkökulmia, mitä ei tässä lajissa ole vielä nähty. Ja sen lisäksi, että Roni vetää näitä jujutsureenejä, niin hänellä on myös tämmöinen loistava henkisen valmennuksen luento, eli Roni vielä erikoistuu yliopistossa niin erityisesti psyykkiseen valmennukseen, niin hän pitää sitten kaikille leiriläisille niin tämmöisen hieno psyykkisen valmennuksen luennon.
Ja sitten meillä on vielä vierailevia valmentajia, supertähtivalmentajia, eli meillä on Salla Simola, varmasti tämän hetken Suomen naisten jujutsun ja lukkopainin ihan ykkösnimi. Salla on paikalla koko leiri ajan ja vetää meille hienot treenit. Jesse Urholiin, varmaan ehkä kaikkia aikoja Suomen kovimpia lukkopainijoita. Ja nykyinen vapaaotteluhuippu Jessekin on monta päivää leirillä mukana, vetää reenit. Ja sitten vielä kolmantena tähtivalmentajana meillä on Marko Tuomela, pystypainivalmentaja. Ja Markohan on tämmöinen jo legendaarinen nimi tässä Suomi-kamppailussa, että hänellä on tosi pitkä oma painitausta. Ja nyt hän on jo 10 vuotta valmentanut sitten lukkopainijoita ja vapaaottelijoita, muun muassa minun henkilökohtainen valmentaja ja Makvan Amerikaanin valmentaja, ja hän vetää sitten jujutsuun suunnattua pystypainia meille. Ja on myös, häneltäkin voi kysyä kysymyksiä sitten vaikka omaa pelinsä, mitä haluaa tietää. Ja mut mikä kaikista parasta tässä koko jutussa on, että kaiken tämän loistavan opin ja sparrin ja muun lisäksi, niin meillä on tapahtumapaikkana Hanko keskellä Suomen hienoa kesää, 10 minuutin kävelymatka urheilutalolta suoraan hiekkarannalle, ja tullaan ainakin yhtenä iltana sit vielä pitää semmoinen illanvietto siellä Hangon hiekkarannalla. Eli nimenomaan saatte just itse päättää, miten haluatte tehdä sen reenin ja vapaa-ajan välisen suhteen, että kaikki on ok ja ei tarvitse niinku ottaa semmoisia paineita tästä leiristä, että olisi joku semmoinen rääkki treenileiri. Halutessaan varmaan, jos haluaa joka reeni reenata, niin se on aika kova rupeama, mutta halutessaan voi nimenomaan myös ottaa vähän semmoisen kesälomailun ja mukavan painiskelun kannalta. Eli jokainen tekee sitä omalla tasollaan, ja vaikka miten reenaa, niin suosittelen kuitenkin, että tutustuu myös siihen Hankoon, koska se on ihan älyttömän kiva kesäkaupunki, ja luulisin, että tuossa kesä-heinäkuun vaihteessa, jos joskus, niin Suomen kesäkin näyttää parastaan. Mutta tällainen oikeastaan, moni on kysynyt, että mitä on tiedossa, niin tässä tämmöinen tiivistelmä, mitä on tiedossa, ja nyt sitten se tärkeä juttu, ilmoittaudun mukaan, paikat tulee menee nopeasti, mä laitan ilmoittautumislinkin tuohon kuvaukseen, ja sieltä vaan rekisteröitte lomakkeen ja varmistatte paikkanne leirillä. Nähdään kuule kesä-heinäkuun vaihteessa Hangossa. Se on moro!